Mm. Mm. Ja täällä on, tää on vissiin Eeron paita ja se on niin iloisen näköinenkin, että se on tossa on Ainulle ja tossa on Jarille ja tässä on Eero. Ei kaikki hyvin. Näin. Niin. Ei tukko, ei sitä rekkiä tullut siihen. 19. No niin, Ei voi. Kato, eihän siihen tullut. Kato nyt miettii. 12, 13, Ei täällä 13, mitään tuu. Tulee, kyllä näkyy se punainen. Joo, et sä voi sanoa. Tulee minäkään tällä mulla 15 tuossa paras. Nyt mä lopetan. Onko se 20? 14 ja 6 on 20. Jos sun täytyy saada parempi kuin 20, sun täytyy saada pentti, että saat mennä pois.